Älä koske siihen! Se on tämä. Hyvä on. Pääveli ottaa yhteyttä ruotsalaiseen yhdyshenkilöön. Tässä ovat tiedot salaisesta kohtauspaikasta. Henrikki vastaa paikan naamioinnista ja kapteeni huolehtii siitä, että alokas koulutus jatkuu normaaliin tapaan. Tulen itse huomenna seuraamaan harjoituksia. Kysyttävää? Poistukaa! No niin, tavoitteena on nyt vallata tämä kukkula. Tässä näin. Vauhtia, vauhtia, vauhtia! No! Majuri Hämärä. Melkoisen matkan te meitä kävelytittekin. Olen pahoillani, herra kenraali, mutta tähän maastoon ei autolla kerta kaikkiaan pääse. Nyt on vanhat kartat ilmeisesti. Vaikka mistä noita TVH-tiehankkeita tiedä kartan tekijätkään. Saatana. Stradaa täytyy junalle notkelemaan rakentaa. Ja tervehdys vaan. Oikein reippaasti, herra kenraali, herra kapteeni. Ja sitten päätit autolla lähteä. Juu.